Moi, yksi GT. Moi, miten menee? Kai sä nyt ymmärrät, että mä en oo kiinnostunut susta. Parempi, että me kaksi ei enää nähdä. Moi, kaamostoa. Pussasinkin siitä. Se oli tietysti ihan kusessa. No mutta moi! Hauska sattuma, että näin tavattiin. No mihin sä nyt? No niin. Mitähän me keksittäis? Jos me vaan ihan perinteisesti hakattais paskat pihalle tästä pikkuhomosta. Olkaa hyvät. Hyppää kyytiä vähän! Kiitos. Ollaanko me nyt kavereita? Tää toikin nyt tarkoitti. Ei mitään. Hei, mä oon kiitollinen, että sä autoit mua. Piste. Okei. Mulla on kyllä rahaa. Tässä nyt, en mä oon myytävänä. Letköhän sä oon?